oma motivaatio on hirveän tärkeä ja sitten se, ite, se vastuun ottaminen sitä opiskelusta, että tosi paljon joutuu itse tekemään työtä. Mutta se on itsestäsi se kiinni, että miten teet niitä tehtäviä ja suoritat niitä ja suoritatko siihen aikatauluun mennessä vai kassauttuuko ne sitten? Nyt opiskellut tavallaan jotakin alla, mikä tuntuu, että se ei ollut se oma juttu, niin yleensä siitä on kuitenkin sit jotakin hyötyä. On. Se motivaatio niin kuin aikuisella kun opiskeli, niin se on niin kuin korkeammalla. Ja niin, että sit oikeasti kun haluaa, niin kyllä se motivaatio siihen löytyy. Sulla on niin kuin se itseltä kiinnostus on siihen, että mitä haluaa, niin sehän on tosi, tosi tärkeä. Että opiskelija. Että onko sulla minkälaisia suunnitelmia sitten sinne puolelle niin kuin, tai jatko-opintoja? Nyt hain ammattikorkeaseen niin ulkomaan kielessä hausta tai englannin kielessä hausta. Ammattikorkeaseen yliopistoon. Mä oon käynyt lukio ja ammattikoulun kolmella. Niinpä. Mikä siellä on se ala? Liiketalous. Mä ajattelin sille, että kun koulu loppui, niin ajattelin laittaa paperit kello, että tulee niinku töitä, jos ei löydy ajon hankkeen kuin toiseen alaan. Tulevaisuudessa se oma peliyrityskin. Niin, se voisi olla sinun juttu. Joo. Ennen pääse jollekin isolle yhtiölle tekemään töitä. Niin. Suosittelen, että kun ottaa yhteyttä työnantajaan, eli se kuka tahansa, niin vaikka ensimmäisen viestin laittaisikin sähköpostiviesti, kuitenkin kannattaa olla puhelimitse sitten yhteydessä. Tai mennä paikan päälle, sopia tapaaminen. Ja välttämättä se koulutus ei ole se tärkeä asia, vaan se, että mitä sinä olet tehnyt aikaisemmin, mikä sun osaaminen on, mitä sä oot harrastanut, sekin on tärkeää. Ja kannattaa niitä pieniäkin tämmöisiä työkokemuksia hankkia. Kaikki todistukset niistä talteen. Kaikki harrastustoiminta. Vaikka ei saisi aina palkkaakaan. Vapaaehtoistyökin on semmoista, mitä niinku arvostetaan. Kunhan on aktiivinen. Ja suhteet siihen omaan yritykseen voi niin paljon sitten kaikkea kytkeä, niin kuin on huomannut itse, että vaan kun on avoin ja uskaltaa vaan mennä eri alueille. Niin, niin kun sitten oikeasti kainostele sen työn kanssa, vaan tekee sen, mitä saatiin. Niin. Jos on, mitä on tarjolla, sen me otankin, että sinne me tarvitaan kesätyöläisiä tai iltavuorolaisia. Niin. Joo. Ei kun vaan. Niin, hyvä asenne. Jes, noin pitää olla. Mitä tykkäsit niin NAS-marketin toptipaikasta yleensä ottaa? Tai tuliko sieltä mitään kolahdusta sitten siihen marketalaan liittyen? Ja kyllähän se kiinnostus tämä saa. Joo. Olisi tosi kiva. Tästä on tullut aika paljon työkemusta, siis just puutarhapuolelta ja siivouspuolelta viime kesänä. Ja olin sitten yökahvilassa se toinen pomouttava henkilö siellä ja suunnittelija ja sitten siellä joka paikka hyödyntää.